Chanister, if you need to get through. Broken? What weapons can this place have? We need to find Artie. No, Artie. Now this boy left, said the son of Annikki Tähti. My assistant will keep work in the glove and the house standing. Lomille lomps, holiday homps.
How can anyone even get out of here while the building's sealed? Let alone go on a holiday. Yöstä alkaen lounaistuulta 3-8. Illalla tuuli heikkenee. Utuista hyvä näky. Selkämeren eteläosa 6-10 metriä sekunnissa. Selkämeren pohjoisosa, merenkurkku ja Venäjän suunnaltaan vaihtelevaa tuulta 3-6 metriä sekunnissa. Hyvä näkymä. Helsinki Katajaluoto 18, Eteläkarkko 4, Utua. Yli 20. Bogasään 17, Kaakko 3, melkein selkeä. Puolipilvistä. 18, etelä 3, melkein selkeää, yli 20. Nyha 17, kaakko 4, selkeää, yli 20. Kotka Sandöön 20, syytä.
selkeä yli 20. Märke 19, kaakko etelä 4, melkein selkeä. Mäntyluoto 20, kaakko 2, puoli pilvistä, yli 20. Thank you.
There's something up ahead. Do you see it? Samba på svenska! Hei, köl! Vår fin holidays holy. Did you miss me? Did you have peace in your sock? Yes. No. Park, don't make a wound. You did good. Take my cassette player. You can borrow it. The song is a present from my friends to you. It will get you through the maze so you can do your job. Did that really just happen? Of course it did. He came.